Terve! Joulukuun kolmas päivä ja joulukalenteria tehdään. Nyt pohdin, että mitäs läiskäsen. Ykköspussissa oli nämä. Kakkospussissa oli dumleja. Nyt voisi sitten laittaa pistetääs vanhoja autoja. Vanhoja autoja. Ja nämä on kaikki saman värisiä, koska Emma äitinä tiesi, että heillä sitten tapellaan, kuka saa minkä värisen, niin otti saman värisiä. Ja noin. Ja nyt me tehdään sitten niin, että tonne tulee se L. Merkkaan nyt Eetun lapsille. Ja tonne tulee V Emman lapsille. Nyt on merkattu. Ja pistetään Emman tenaville ensin tarroja, eli mennään kolmostarralla. On tosi kivoja nämä. Hyvä, että huomasin. Viime vuonna mulla oli, mulla on itsellä oli semmosia ihan muuten vaan numerotarroja, muutama aina samaa numeroa, hopeenvärisiä, mutta niitä ei ole siellä enää tarpeeksi tietenkään, kun mä niitä käytin jo, niin, noi oli hyviä, koska ne oli ihan joulukalenterijuttuja. Tuolta vaikka tommonen tonttu herra. Muistahan muuten sitten, kun niitä lahjoja mietit, että yksi kiva lahja on se, että annat niin kun yhteisen ajan lahjakortti. Et tehdään jotain yhdessä. Sä voit viedä vaikka kahvilaan. Sitten sä voit vaikka niin kun pistää ihan siihen tarkemmankin, että missä kuussa voidaan tehdä. Et ihan miten haluat. Tai sitten, että katsellaan yhdessä elokuvaa. Ihan mitä tahansa tuommoista, että mistä se sun kaveri tykkää, mistä sinä tykkäät. Niin sellaisiakin lahjakortteja voi antaa ja ne on kivoja. Ei aina tarvi niin kun olla tosiaan niin kun semmoista rahallista. Ja varmasti ilahduttaa mieltä, kun tietää, että hei, me tehdään sitten jossain vaiheessa jotain kivaa yhdessä. Niin ehdottomasti. Jep, mä näytän kohta. Täällä sukeltaa tonttu lumihankeen. Tuossa näen mä. Ja tuolta otetaan tommonen selintönöttävä tonttu. Noni. Toinen pussukka on tän näkönen. Taakse tuli pikku hiiri pulkassa ja paketti. Ja toinen pussukka on sitten tämän näköinen, että siihen nostetaan painoja joulukuussa. Ja ne ei näitä hirveästi kato näitä, noi muksut näitä pussukoita varmaankaan. Niin ja sen takana oli sitten kupla, joka vie joulukuusta. Ja tää oli nyt Emman tenavien pussini 1, 2, 3, 5. Tänään osasin laskea ihan eri lailla kuin eilen. Eilen meni se rullejuttu ihan pipariksi, se V kääntynyt tuolta pois, niin mä tein sen V:n uudelleen. Ja sit laitetaan tänne Eetun lapsille. Ja sekin muuten kääntyy piiloon. Tehdään sinnekin sit uudelleen tohon. Eli aika alas sen saa näin laittaa. Eikä näitä tarvi yhtään näitä pusseja leikata. Se oli kyllä hyvä. Emma on tosi fiksu tämmöisissä. Se sanoi, että älä osta nyt mitään kalliita pusseja, että noi on ihan hyviä. Että osta toi paketti, siinä on 50 ja leikkaa sit, jos on liian isoja ja näin. Ja mä mietin, että niin, mutta ostin sit kuitenkin ja hyvähän tää oli. Et jos jossakin voi säästää, niin tässä oli ihan hyvä homma säästää tässä kohtaa sitten. Siis mä tykkään tästä. Tää on kivaa niinku tehdä tämmöstä. Ja sit kun mä tiedän, että voi, ne on ihan innoissaan ne tenavat siellä. Että mitä ne saa. Tää vaan on niin mahdottoman mukavaa. Tossa tuli Emman tenavien pussukka. Mulla on täällä nyt niille kassit, mihin mä noita laitan. Ja sitten lähempänä joulukuuta nämä menee
Siis mähän teen tämän videon aikaisemmin, niin mä kerron nyt, että lähempänä joulukuuta mä sitten vien nää, annan niille. En vie, koska mulla on auto. Mutta mä jemmaan nää nyt tehdessäni, niin tonne eteisen kaappiin. Ja sitten äidit saa piilotella ja, pitää silmällä, että ei auta mitään liian aikaisin. Tässä sitten Eetun Tenaville. Tässä kolmosluukku ja joulu tulee, siis se on tosi ihanaa. Nautitaan, älä stressaa. Moikka!